Nokialaiset kamppailu-urheiluseurat esittelivät toimintaansa lauantaina 20. päivä tammikuuta Nokialla yrittäjäkoto 9 sijaitsevissa tiloissa. Aikido on itsepuolustuslaji, lukeutuu pudolajeihin niin kuin judo ja karatekin. Oikeastaan oleellisinta tässä on erona se, että me ei kilpailla. Kuntonyrkkeily on jokaiselle sopiva henkistä ja fyysistä kuntoa kohottava laji, jossa ei kilpailla muuta kuin itseänsä vastaan. Judo, suomeksi joustava tie. Eli tarkoittaa semmoista, että noin vastustajan tuo liike-energia, massa käytetään hyväksi, kun vastustaja saadaan liikkeelle, niin tehdään sille jonkinlaista kamppia tai jotain muuta temppua, jolloin se niin kuin lentää komeasti selälle. No karate on vanha japanilainen, itse asiassa Okinawalta alun perin lähtöisin oleva tänne pudolaji, laji, jossa on lyöntejä, potkuja, heittoja, sidontoja, kaatoja, hallintaotteita. Eli hyvin tämmöinen kokonaisvaltainen laji, joka ainakin tosin alussa tavallaan painottuu näihin lyönteihin ja potkuihin ja torjuntoihin. No mä sanoisin, että taekwondo on kaiken ikäisille sopiva. Meidän seurassa on 7-65-vuotiaita harrastajia, eli erittäin monipuolinen ja kehittävä laji kaikilta osapuolta. Tarkemmat esittelyt kustakin lajista näet ihan lähiaikoina Oma Nokian netti-TV:stä.